Tällainen mies täällä Adidaksen sponsori tästä. Valmistautuu. Hyvä. Mennään sen seuraava talo väliin. Hiukan pieni peruutus jo justiin näin. Ja taas seuraava taloväli. Mut riittävän syvälle. Nyt sun täytyy mennä vähän enemmän syvemmälle. Siinä katveeseen. Anna mennä vaan. Mutta pieni vauhti. Hyvä. Pieni paussi. Sitten toinen kierros vedetään vainit rikois. Siinä on nyt hyvin treenattu nuori mies. Valmiina avioon. Muutama hassu osuma Ollille. Ei siellä korvaa ampu joku. Mitä hätää? Mitä hätää? Nyt vedetään 1x90 metriä vielä. Eli saat myös sukkana tonne. Jätkä tampuu takaa koko ajan ohitte. Ota vähän happea, sit mennään. Kakkosryhmä valmiina. Kolmonen. Ja nelonen tuolla katolla. On se kova. Selvisiks? Hengis ainakin. Hengis ainakin. Kyllä. Ei tullut paljon. Ei, siinä on aika pieni. Vähän pinkkiä rakkautta siellä täällä. Siinä on pakko mennä lähempää tuolla toisen puolella. Saatana, sieltä ne osuu. Joo. Ojentaisi jotain ja joku sika on ampunut perseelle. Moro! Moro! Moro, oliko paha? No en mä. Tänne vielä. Takapuoli tänne. Ai ihan puhki saatu. Tuliko pakaraa yksi? Tuli. No multa, Kino, ensin päästi kesken. En mä voinut väli vaihtaa, kun poltti hidastuu. On se vaan hyvä näköinen noin vaatteet. Pinkki mä ihan. Ei saatana, kyllä vaan sattuu. Mä tulin siitä niin lähellä.